Torstai kesäkuun 13. Sain huippunumeron matikan kokeesta. Juhlin sitä syömällä marspatukan. Olin huolissani nivusissani tuntuvasta kivusta. Ajattelin, että sen täytyy olla umpisuolen tulehdus, mutta lääketieteen sanakirjan mukaan minun pitäisi olla kuumeinen ja oksennella, joten sitä se ei voi olla. 14 vuoden ja 1 kuukauden ikäinen Peter pitää terveyshullun päiväkirjaa älykkäällä ja omaperäisellä tavallaan, tarkkailee itsessään tapahtuvia muutoksia, seuraa tiiviisti tyttöjen kehitystä ja viettää vilkasta seuraelämää. Hän on huolissaan AIDSista ja törmäilee elämän totuuksiin, röökiin, känniin, pilveen ja ehkäisyyn. Asioihin, joihin nuoret useimmiten törmäävät jossain vaiheessa nuoruutta. Keskiviikko, heinäkuun 3. Äiti on vihainen, kun en ole koskenutkaan huiluun 3 päivään. Hän sanoi, ettei minun kannattanut käydä huilutunneilla, jos en harjoitellut. Mitä aikuisten muka pitää harjoitella? Siinäpä vasta kysymys.